Jos nyt halutaan sitten lisätä tänne lipakseen tämmöinen niin sanottu aluemainen kohde, niin se tehdään seuraavasti. Eli tässä on nyt jo kirjautunut sisään ja sitten sen verran on vetänyt mutkia suoraksi, että on zoomannut aika lähelle tuonne karttanäkymään, koska niin kuin kaikkien muidenkin kohteiden kanssa, niin myös tämä aluemainen kohde pitää tuonne kartalle zoomata tarpeeksi lähelle, että sitä voidaan sinne lähteä niin kuin digitoimaan tai sitten tuomaan. Näytetään tässä nyt ensimmäinen tapa, miten sitä voidaan lähteä sinne niin sanotusti digitoimaan, mikä tarkoittaa, että käsiin tulla hiirillä piirtämistä. Niin mennään taas tänne tutulle pluspainikkeelle, otetaan lisää ulkoilupaikka ja sitten mennään täältä valitsemaan, että mikä alue on kyseessä. No tässä vaiheessa huomauttaisin sitten, että vaikka täällä jossain nimissä lukee tämä alue, niin kaikki ei ole vähän epäloogisesti, niin ei ole aluemaisia kohteita, vaan osa voi olla pisteitä. Ja tuossa näytössä näkyy ne sellaiset liikunta- ja ulkoilupaikat, jotka on tosiaan mahdollisuutta piirtää tai tuoda alueina. Ja kaikki muut on sitten joko pisteitä tai viivoja. Ja ne löytyy sieltä lipastyyppi koodiluettelosta, niin sieltä voi katsoa tarkemmin, että mitkä tietyt liikuntapaikat, vaikka niiden nimissä lukisikin se alue, niin on sitten näitä pistemäisiä kohteita. Mutta otetaan tuosta vaikka tämmöinen kuin retkeilyalue. Tämähän on nyt selvästi kuitenkin sellainen aluemainen kohde. Ihan oikeasti. Ja laitetaan tuolta tuo OK. Ja tässäkin vielä näytetään, että kartta täytyy zoomata lähemmäs. En ole sitten tarpeeksi tarkalla tasolla vielä. Ja niin kauan mennään sinne, kun tuolta rupeaa löytymään tuo lisää kartalle painike. Tosiaan ensimmäinen vaihtoehto on lähteä piirtämään sitä, eli digitoimaan, ja laitetaan täältä lisää kartalle. Ja sitten tänne hiiren alle tämmöinen sininen pallukka ilmestyy. Ja tästä vähän samaan tapaan, kun lähdetään viivamaista kohdetta piirtämään, niin aina hiiren napsautuksella saadaan sitten uusi tavallaan semmoinen kiintopiste sille alueelle. Ja siitä voidaan sitten tehdä minkä muotoinen halutaan. Sinne tuon alueen sisälle tuommoinen vähän vaaleampi täyttöväri ilmestyy, että se näkyy. Tässä ei niin hirveän selvästi erotu se, mutta se tulee sitten tuossa, kun suljetaan tämä aluemainen kohde sillä tavalla, että mennään sinne aloituspisteeseen, mistä lähdettiin sitä piirtämään ja napsautetaan hiirtä, niin silloin sinne tulee tommonen kellertävä sisuus tuonne. Nähdään, että tässä on tämmönen alue nyt sitten piirretty. No, mulla on tässä tää taustakartta täällä ollut näkyvissä. Ja nythän meillä tosiaan pystytään tekemään sitä aluetta ilmakuvankin perusteella. Tai sitten maastokartan perusteella, että mikä näistä taustakartoista nyt sitten on tähän niin kuin tarkoituksenmukaisin. Että voi hyvinkin olla, että esimerkiksi tämmöinen maastokartta on tässä käyttökelpoinen. Ja mä palaan takaisin tänne taustakartta näkymään, kun mä tästä aloitin. Nyt jos meillä on tämä aluegeometria tässä osassa niin kun näyttäisi siltä, että tämä on ihan niin ok, niin voidaan jo napsauttaa valmis. Ja sitten vaan aletaan lähteä täyttämään näitä liikuntapaikan tietoja ihan niin kuin pistemäisessä tai tuossa viivamaisessa kohteessa. Ja sitten tietysti täältä tallennetaan ja annetaan niin kuin kaikki muutkin tarvittavat tiedot sille. Eli siihen ei nyt mennä, koska se on niissä aikaisemmissa ohjevideoissa jo käsitelty, mitä tietoja tonne syötetään. Niin voidaan sitten keskittyä siihen, että mitä muuta tälle kohteelle voidaan tässä nyt niin kuin tehdä sitten niin kuin ton geometrian suhteen. No, tässä kuvassa mulla on pikkusen erilainen geometria, erilainen alue. Tuossa äsken oli vähän toisen mallinen, mutta samasta asiasta puhutaan. Niin kannattaa silloin, kun se piirtää sen alueen ja ensimmäistä kertaa, niin antaa sille ne perustiedot ja tallentaa, niin sitten sen muokkaaminen on jälkeenpäin helpompaa. Jostain syystä, jos sattuu siinä tekemään sillä tavalla, että peruuta tekemäsi muutokset, niin se saattaa sitten se alue sieltä hävitä ja se joutuu sitten piirtämään tai tuomaan uudestaan. Mutta nyt mä oon tässä tehnyt sillä tavalla, että mä olen semmoisia perustietoja, mitkä nyt antaa tuon mahdollisuuden tallentaa sen alueen, niin on tuonne laittanut. Eli mä pääsen nyt sitten muokkaamaan sitä
Eli se, että alueen piirtäminen ja muokkaaminen on sitten niin oikeastaan ne olennaisimmat asiat, mitä tässä kannattaa ottaa huomioon. Ja nyt kun mulla alue on tuolta valittuna, niin sitten täällä on joko tämä kynätyökalu, millä mä voin sitten lähteä tänne lisäilemään tai poistamaan niitä yksittäisiä pisteitä, niin kuin tässä tämän ohjeen mukaan sanotaan, että jos Alt-näppäintä painetaan, niin sitten sieltä pystytään näitä välipisteitä poistamaan. Eli tämä pisteiden lisääminen on ihan hyödyllinen siinä mielessä, että jos tämän alueen karkea muoto ei ole riittävä sen esittämiseen, niin sitten kun näitä pisteitä tänne lisäilee, niin sitten näitä pystyy täältä painaa hiiren nappia alas, niin sitten vetämään sellaiseen kohtaan, niin kuin se haluaa. Eli vaikka jos tästä halutaan tuommoinen alue tuosta ottaa mukaan, niin sitä voidaan sitten lähteä kiertämään tuolla hiirellä. Ja tietysti aina ne muutokset sitten välitallennuksella kannattaa tehdä, kun tässä ei ole sitä automaattitallennusta, niin on mahdollisimman vähän sitten sellaista ylimääräistä työtä. Ja täältä sitten tämä kumoa painike, niin sitten kumoaa se aina sen edellisen tehdyn tehtävän siinä, tai viimeksi tehdyn tehtävän, niin palaa siihen edelliseen. No sitten täällä tämä tuttu 3 pisteen kuvake täällä, valitsit työkalu, niin täältä rupeaa löytymään sitten näitä välineitä, millä tätä aluetta voidaan muokata. No täällä on tämä geometria tiedostosta. Mä näytän sen ihan erikseen, miten se tuodaan niin kuin ihan uutena, mutta tämä on vastaava. Eli jos niin kuin halutaan lisätä tälle liikunta- ja ulkoilupaikalle sitten muita geometrioita, niin näitä voi täältä eri tiedostoista sitten lähteä tänne tuomaan. No yksinkertaista työkalu voi olla tuttu jo sitten näiden reittimäisten kohteiden kanssa. Mä näytän senkin tuolla, eli tästä tulee tämä liukusää, niin se lähtee näitä pisteitä täältä vähentelemään. Ja sitten jos niitä on hirveästi tuossa nyt vaikka esimerkiksi tuodussa geometriassa ollut, että siinä on niin vieri vieressä niitä, niin tällä työkalulla niitä voi sitten siivota. Mutta nyt ei tarvitse, kun tuossa ei ole noin paljon niitä. No sitten muita työkaluja. Sitten täällä on tämmöinen lisäalue. Voidaan sitten ottaa, no täältähän pystytään sitten niin kuin lisäämään tähän samaan liikunta- ja ulkoilupaikkaan niin uusia alueita sitten niin paljon kuin niitä tarvitaan. Joskus onkin tarpeen, että ne voi olla, vaikka ne kuuluu tavallaan samaan kokonaisuuteen, mutta ne ei välttämättä ole sillä tavalla niin kuin maantieteellisesti aivan toisissaan kiinni, niin tällä konstilla sitä pystyy piirtämään uudestaan. Ja sitten tallenna painiketta tuolta, että se tieto jää talteen. Sitten muita työkaluja on täällä tämmöinen, kun no poista alue, no se on sitten vastaavasti, että sitten poistetaan täältä aina näitä, kun tämän työkalu valitaan. Tämä niin kuin aktivoituu tämä koko alue täältä, niin nähdään, että se vaikuttaa siihen koko alueeseen. Mä en nyt poista sitä, koska mä haluan sen säilyttää tuollaisena. Ja sitten täällä on tämmöinen lisäreikä. Eli jos nyt on tarpeen vaikka tuollaiselle isommalle alueelle tehdä joku sellainen rajaus, että joku tietty osa siitä ei sitten, vaikka se on sen alueen sisällä, niin ei kuulukaan siihen alueeseen, niin tuommoisella reikätyökalulla voidaan sitten tehdä siitä semmoinen, että se niin kuin rajaa sen ulkopuolelle siitä alueesta. Ja sitten se näkyy sitten siellä kartallakin sillä tavalla, että sitä ei niin kuin sisällytetä siihen kyseiseen alueeseen. Ja nyt sitten laitan tuohon tallenna. Nähdään sitten tuolla, että tuolla tavalla muotoutunut tuo alue tuossa. Eli tässä nyt on tavallaan se, niin kuin ne perusjutut sitten, mitä siinä tuolle alueelle voidaan tehdä niin kuin digitoimalla. Tietysti muitakin vaihtoehtoja on tosiaan sen alueen tuomiselle ja luomiselle sinne. Eli seuraavaksi mä näytän sen, miten se tuodaan sitten tiedostosta. Mä nyt sitten otan tämän, kun tämä on nyt kerran tosiaan vain esimerkkialue täältä, niin mä haluan sen kumota ne muutokset. Ja sitten mä haluan myös poistaa sen liikuntapaikan sieltä, koska mä en sitä nyt tässä tilanteessa oikeasti sinne aio luoda. Joo, ja se tosiaan se toinen vaihtoehto sitten tämmöisen alueellisen kohteen luomiseen on tuoda se tiedostosta. Ja voi olla hyvinkin järkevää, että jos se on aikaisemmin kartoitettu jollain GPS-laitteella tai piirretty jossain paikkatieto-ohjelmistossa ja tallennettu tiedostomuotoon, niin
on kätevämpää tuoda se ja muokata mahdollisesti sitten sitä tuossa lipaksessa, kun se, että lähtee alusta asti digitoimaan. No mennään taas pluspainikkeen taakse ja valitaan se, mikä on kyseinen aluetyyppi, mitä halutaan. Mä otan täältä nyt tällä kertaa esimerkiksi ulkoilualueen. Vaikka tämä nyt ei olekaan missään taajamassa, niin tämä nyt on tarkoitus vaan näyttää tosiaan tämä geometrian tuonti. No, tässä on nyt sellainen homma, että tuo kartan zoomaus ei ole nyt ihan niin nuukaa silloin, kun sitä tuodaan tiedostosta, koska se sinne oikeaan paikkaan, jos se paikkatieto pitää paikkansa, niin sanotusti, niin se kyllä kohdistaa sen sitten sinne kartalle oikeaan paikkaan. Niin tämä zoomaus ei ole tässä nyt ihan niin nuukaa kuin tuossa piirtämisvaihtoehdossa. Mutta mennään tänne tuot-tiedostosta välilehdelle, ja sitten me nähdään, että mitkä on näitä tuettuja tiedostomuotoja. Ja tässä mun kannattaa sanoa tosiaan se, että tuo GPX, mikä on niin kuin näissä pistemäisissä ja viivamaisissa kohteissa se yleisesti, tai ehkä yleisimmin käytetty tuontimuoto, niin ei oikein toimi näissä alueissa. Eli silloin, ketkä näitä paikkatietohommia tuntee vähän paremmin, niin kannattaa varmaankin tämä GeoJSON tai JSON muotoinen tiedosto sitten luoda siellä ohjelmassa, missä se nyt sitten mahdollisesti niin ollaan se reitti tehty tai alue tehty ja ollaan tuomassa, taikka sitten tämä zip-pakattu tiedosto, mikä sisältää tämän niin kuin shapefile-tiedoston tai useita tiedostoja, mitkä niin kuin luodaan sitten siitä kyseisestä geometriasta. Mutta tämä GPX on tosiaan semmoinen, että tämä alueen tuonti ei oikein sillä tiedostomuodolla onnistu. Eli otetaan tuo geometria tiedostosta. On tuohon valinnut sen tiedoston jo, mikä on kyseessä. Ja siellä tiedostossa voi olla sitten useita geometrioita. Ne on tähän sitten omalle ID:lleen niin lueteltu. Jos tässä ei ole nyt kuin tämä yksi, voidaan ottaa se ja sitten valita tuo valittu. Niin nähdään sitten, että tuo alue, mikä sinne on tuotu, niin ilmestyy tuohon kartalle. Ja sitten täältä voidaan laittaa, että valmis ja antaa taas ne tarvittavat liikunta- ja ulkoilupaikan tiedot sitten sille kohteelle. Ja sitten tämä muokkaaminen toimii aivan samalla tavalla tai toisten alueiden lisääminen kuin sitten siinä piirtämällä eli digitoimalla tehdyssä vaihtoehdossa. Otetaan tuohon nyt, että valmis ja annetaan tänne sitten vaikka joku nimi ja näin poispäin. Eli sitten se taas tallennetaan sitten, kun tässä on nämä pakolliset tiedot annettu. Sitten voidaan sen jälkeen lähteä tätä käsittelemään. En aio nyt tässä vaiheessa sitä tallentaa, niin en myöskään sitä laita tuonne sitten noita tietoja sen enempää. Ja tosiaan, jos sattuu, että niin kuin omassa työssä niin ei hirveän tuttuja ole nämä muut tiedostomuodot kuin tämä GPX, niin kannattaa sitten vaikka oman organisaation paikkatietoasiantuntijan tai semmoisen paikkatietoasiantuntijan, joka tuntee, niin olla yhteydessä, niin saa vähän apua sitten näiden tiedostomuotojen kanssa, että miten niitä muodostetaan ja miten niitä käsitellään. Tämä tuonti itsessään ei ole sen kummempi, oli se mikä hyvänsä näistä, kun se vaan se tiedosto on siinä oikeassa koordinaatistossa, mutta se, niin kuin se kaikki mikä tapahtuu sitä ennen, niin siihen ehkä voi tarvita apua. Ja tietenkin meiltä täältä Lipaksesta voi sitten pyytää myös tätä teknistä tukea, jos siinä tuommoisen aluemaisen, mikä ei ole tosiaan GPX-tiedostona, niin käsittelyssä ja tuonnissa on jotakin ongelmia. Ja tietysti sitten kun on tämmöinen aluemainen liikunta- ja ulkoilualue, niin sehän voi luonnollisesti sisältää siis muitakin liikunta- ja ulkoilupaikkoja muun muotoisia. Tässä Laajavuoren ulkoilualue Jyväskylässä esimerkiksi sisältää, täällä on lukuisia reittejä, kesä- ja talvikäyttöä on latua ja kuntopolkua ja muuta. Ja sitten tämmöisiä pistemäisiä kohteita täällä. Esimerkiksi tuossa on uimarantaa ja kaikkea muuta. Eli tämmöiset sitten lisätään tuonne Lipakseen niin ihan omina liikunta- ja ulkoilupaikkoinaan. Kannattaakin sitten lisätä sillä niin mahdollisimman kattavasti siinä.